Morjesta pelaamedia, täällä Plästeri. Nyt olisi vähän erilaista kommentaria kyseessä, että nyt ei ole mun gameplaytä, vaan on semmoisen kaverin kuin Arvinin gameplay, ainakin sillä nimellä menee tuolla irkissä, en tiedä millä nikillä tässä pelaa. Mutta joo, pyysi tekemään mua kommentaria tähän ja ajattelin kokeilla nyt väsätä jonkinlaisen kommentarin tähän gameplayn päälle. Ja en yritä tehdä samanlaista kuin Raitseri tekee urheiluselostuksia tai muuta, että yritän vähän kertoa, että mitä tekisin itse toisia, JNE. Mutta joo, tosiaankin Stakeoutilla näyttää pelaava, sit saa jo ekan tapo. Stakeout Cripillä taisi olla, jos tarkalleen ottaen nyt kato, puhutaan. Ja mitä sieltä löytyy Tomahawkia ja Willibeat, on toi Willibeat, joo, ja siitä tuli hieno paniikkipuukotus. Mitä se äsken näytti olevan, joo, Kleikankin taisi pistää sinne, että ihan hyvä setuppi, että ite en tietysti tosta Tomahawkista nyt niin tykkää, että käytääkö Semtexia. Yleensä haulikkoklassin kanssa tulee käyttöä Semtexia. Mutta joo. Ja mitäs perkeistä näytti löytyvän, varmaan Hardline taisi olla, taisi saada kahdella. Tai yhtä tappoa aikaisemmin noi killstreakit, eli Hardline ja Hackerikin taisi olla. Ja en tiedä onko Sleight of Handy vai Steady Aim, mutta veikkasin, että jompi kumpi niistä. Ja niinku taisinkin sanoa, että tietokoneella, vai sanoinko, en tiedä, tietokoneella näyttäisi pelaavat, että tossa näkyy toi chatti tossa ruudussa vähän vasemmalla. Itekin tuli joskus pelailtua PC:llä kodin nelosta, niin toi chatti oli aika hauska joskus, se nyt siellä Amis-nimellä näyttää pelaava. Joo, joku rake quittasi aika hyvin, siitä olisi tullut siis Tomahawk killi, mutta siellä joku heti jo valittaa, että stop shotgun running please, mitä helvettiä, nyt kuka voi valittaa shotgunista AK-74, kun sitä pitäisi aina vaan juoksennella. Huhhuh, jengi aina vaan jaksaa valittaa kaikesta, mutta joo. Siitä näyttää, hyvin näyttää kiertelevän tältä, näkee, että täällä on hirveä rykelmä. Jengi yrittää flänkätä niiden taakse, varmaan saakin aika hyvin tästä, pitäisi ainakin saada tappoja. Ja siinä näyttää olevan killstreakinä, näyttää olevan spyplane napalmia, oliks toi attack chopperi. If the rule maker makes a rule, no shotgun, I'll be happy. Joo, paino nyt vittu. Ei tää nyt. Jos joku valittaa nyt näistä haulikoista, niin voi kyllä lähteä. Oi, sieltä tuli kyllä hieno tappo. Hyvin menee suojaa. Hyvin meni suojaan tuon pöydän taakse ja heitti sieltä Tomahawkilta. Tomahawk on kyllä sinänsä ihan hauska, että se ei nyt loppujen lopuksi ole niin hirveän vaikea varmaan saada tappoja, jos saa hyvin tähdättyä. Lol, shotgun people can be owned at long range, just niin. But they suck, they are annoying. Voi vittu, lopettaisi ton valittamisen. Menis nyt pelaa jotain muumipappapeliä. Mutta joo. Sit saakin jo, en tiedä, nyt meni vähän ohitten gameplaytä, kun toi chatti. Chatti vähän häiritti tossa, mutta joo, sit lähtikin uusi killstreak, nyt on jo 2 tappoa alla. Sit spyplane ilmaan, näkee spyplane, tai minimapistet, siellä on porukka ja näitä, onks nää, mä en ite nyt tiedä, kun en PC:llä pelaa, niin onks nää kaikki niinku 9v9 loppuja tässä PC:llä, että kaikki on niinku tavallaan Ground Waria PC:llä. Ainakin niin jotenkin mä oon kuvitellut, en oo nähnyt 6v6 matseja. Mutta joo, ja tosiaan kun sanoikin, not really people who complain about shotguns are worse, niin onkin. Kaikki mä en jaksa enää, kaikki aina kun joku saa. Yleensä se on sillä lailla, että millä joku saa paljon tappoja, niin siitä sit valitetaan, että ikinä ei oo itsensä vikaa, että ainahan se on niissä asiassa. Ja aina kaikki on tai overpowered aseita. Ja joo, ei siitä nyt, en nyt jaksa, mä yritän nyt olla keskittymättä tuohon chattiin enemmän tähän gameplayhin, että sieltä on näyttää olevan taas kuuden killstreak käynnissä, että siellä on attack chopperi, just lähtee minimapissa näkee, että lähtee, vanha lähti pois ja varmaan pistää uuden heti tilalle. Siinä onkin hyvä killstreakki menossa. Siitä pisti chopperin ilmoihin. Ja niin on näissä PC:llä, mutta näissä varmaan saa olla jotain omia sääntöjä. Tuossa lukeekin jotain. Flamethrower, crossbow, RPG and bazooka. En mä näe, vähän suttunen toi teksti. Jotain ei oo käytössä tai ei saa käyttää. Joo. Nyt mä en enää tohon chattiin hirveesti puutu. Sitä yrittää paniikkipuukottaa. Saa tapon hyvin. Uutta paniikkipuukotusta. Toi jätkä oli kyllä ihan pihalla. Sai helpon tapon siitä. Taitaa olla 10 000 pistettä. Ja taitaa olla rajana, jos tää tota, niin on. Niin kuin onkin jo 9v9. Niin kuin sanoinkin äsken. Sit pistit napalmit. Sai yhden tapon sille. Napalmi on kyllä tosi hyvä.
Koska varsinkin hardlineilla sen saa jo niin aikaisin, että se on joskus jopa parempi. Tai aika useinkin siis näin suhteutettuna, miten helposti napalmin saa, niin sehän on parempi mun mielestä kuin Rolling Thunder, että napalmi voi saada monta kertaa putkeja, joskus ei pakolla edes saa sitä Rolling Thunderia, että mieluummin suosittelen käyttämään tuota napalmia kuin Rolling Thunderia. Joo, siitä tulee, oliko se kolmas kuolema taisi olla siinä. Pieni spoiler tähän väliin, ei se enää ei taida kuolla kertaakaan, ellei on väärässä. Ja tässä on enää 10 tappoa jäljellä. Näyttää aika dominoiva, näyttää olevan tää näitten tiimi. Ja hyvin on kyllä vetänyt stakeoutille, että ei oo mikään helpoin ase käyttää, että aika epävarma. Mutta en nyt tiedä, kun PC:llä nyt onkin dedicated serversit. En tiedä, oliks tuo joku yritti räjättää RC-autolla tätä, mutta joo. Dedicated serversit PC:llä niin varmaan vähän paremmin pystyy käyttämään haulikoita, mutta ei ne silti mitään helppoja käyttää, että verrattuna MP2, mutta joo. Se oli semmonen matsi. 41-3 näytti olevan loppustatsit ja hyvän matsin kyllä veti Arvini tosta, että ei voi moittia kyllä, mutta joo. Kertokaa mitä tykkäät tästä tämmöstä, että mä teen toisten ihmisten gameplaystä kommentaarit. Tää nyt oli eka, että tää voi olla vähän tökkivä kommentaari, mutta yritän kehittää itteni tästäkin eteenpäin. Mutta pistäkää matsku, jos haluatte. Mun yrittää vähän tehdä jonkinlaista kommentaaria teidän gameplayn päälle. Mutta joo, nähdään taas seuraavalla kerralla, että katsellaan silloin. Se on moro.